No niin, oikein hyvää morjesta. Tässä flunssan kourissa kärvistelen, mutta sen verran tässä pitää nyt videon pätkä tehdä, kun jostain syystä se on aina Markku. Miksi ne on aina Markkuja, mitkä näitä suusoittokommentteja laittaa? Eli mypä lukasen tuo ja katsotaan, minkä näköinen semmoinen sisäluku taidon tai siis ainakin videon ymmärrys puutettu on tässä tapahtunut. Niin ei eskaloitu sitä hommaa enempää. Eli tämmönen viesti tuli. Ei millään pahalla, mutta pikkusen sekavalta näytti tuo teidän kytkentäviritys, kun operoidaan näille jo valmiiksi olemattoman pienitehoisilla 12 volttia tasavirtaa mikkihiirisähköillä, niin vaikka sitä akkua ladattaisin jatkuvasti, niin kaikilla turhilla häviöillä on väliä, siis pienilläkin, koska tuo sähköä varastava akkukin on jo valmiiksi noin olemattoman pieni ja rikki, ja kaiken lisäksi toi rikkinäinen akku joutuu kärvistelemään kylmässä, jotta tuommoinen mikkihiiriviritys voisi edes teoreissa toimia, ja siitä olisi jotain iloa, esim. LED-valaisimen käytössä, niin kannattaa tehdä kytkennästä asianmukainen sähköpiirustus ja käydä se yhdessä läpi jonkun insinöörin tai muun sellaisen asiantuntijan kanssa. Joo, no käypä nyt ensimmäisenä ihan alakun tähän, että 98 on valmistunut automaatiomekaanikoksi, että minulla on vahva sähkökytkärin paperit ja samalla automaatiokoulutus, eli siltä osin näitä asiantuntijahommia sekä siitä on niin pitkä aika, ehkä 2010 konetekniikan insinööritutkinto ammattikorkeakoulusta ja sekä siihen sitten talotekniikan insinöörikoulutus päälle, että emme vittu ehitä semmoinen 3 insinööripaperin kaveri sitten seuraavaksilta kysellään jotakin juttuja. Siis ajatushan tässä videossa oli, minä ajattelin rakentaa nytte näistä tämmönen, että saan turbiinille jonkinnäköistä kuormaa, koska eihän se tyhjänä saatana, jos sinä pyörittelet sitä akkuporakonnella sitä turbiiniä, niin eihän se näytä mitään tietenkään. Eli tässä sain vain yhdistettyä se MPPT tuon lataussäätimen siihen akkuun kiinni. Yritin laittaa sen amperimittarin väliin. Sitten meillä löytyy tämmönen salvakeosa, eli amperimittari. Autolaturista revi irti. Mutta sehän oli rikki. Ja videollakin sanoo aika selvästi, että nämä kaikki on tämmöistä salvakepaskaa. Eli mitä nyt mulla talosta löytyy? Rikkonaisia kaapeleita ja autolatureita ja tämmöisiä, että ei tälleen perässä aukisena, kun ei ole varaa lähteä harrasteliikkeeseen ostamaan mitään hienoja autohifikaapeleita ja uusia kenkiä ja jne. Mutta ei siinä elikkä oloko huolissaan. Kyllä tämä tästä kehittyy tämä homma. Eli nyt kokeiltiin sillä 12 voltin järjestelmällä ja siinä MPPT:ssä on itsessään automaattinen säätö 24 voltille. Niin siihen minulla on se tämmöinen yllätys. Eli tällä pöydän alla minulla on tämmöinen Qtekin 900-wattinen varavirta lähe, joka toimii 24 voltin akuilla. Eli tempasen tuon kopan auki ja tuon läppärimuuntaja otan tuosta hittoeista ja laitan tuohon päälle sitten kytkentärasiat, johon laitan tuon MPPT:n sekä suoraan sitten kytkentäjohot siihen akun navoille 24 voltin lataukselle, niin teen tästä sitten semmoisen niin sanottu akkuboksi-inverterin. Inverteri, niin pääsee sitten Markku taas kommentoimaan, että tuliko hyvää vai onko taas vitun mikkihiirisysteemi siitä jutustani. Mutta ei muuta, ei kuin iloista mieltä ja kaikkea, että ei yritä tästä flunssasta päästä nyt irti, että loppuisi tämä päänsärky ja hyvinkin pienestä asiasta vittuuntuminen, niin ei mitään. Palataan asiaan. Moro.